いつもそばにいた君の眼差しが諦めない勇気をくれた気が向か君が笑うだけで何でもできる気がするのさ大丈夫も嫉妬しちゃうパッションな風に離れていても結ばれてるハートの波一緒にゆらゆら隠しても意味なんか果たしてと青春の大体立ちがちゃえ正義だ時々作り留めさす思い出をあぶくに溶かせ君はそこ待つサンシャインここで決めきり乾杯巡り合えた奇跡神様に大好きさいっぱいありがとうごめんねバイバイ君がくれる気持ち熱く深く感じてもらいたい時の砂粒滑り落ちて今日は下には昨日だってばだからこそめっちゃ待って楽しみたいドルフィンの海じゃ誘われて飲めばワクワク空が食べる日々にもある最高の秋また常夏オーシャン水しぶきだけでさ冒険しよう君と日差し浴びて未来 Say goodbye たまに気分はそうだうまくいけないけど運命とか信じたいのさハテナテンションとか大騒ぎだねきっとあの虹を越えて僕らなら逃げちゃいそう君はどこ夏サンシャインこのときめきに乾杯つまり君がいなきゃ夢の続き見れないよ大好きさいっぱいありがとうごめんねバイバイ君がくれる気持ち熱く深く感じてもらいたい君とずっと僕のサイAnteeksi, unohtuko jotain? Oho, anteeksi Ren, mut sun olisi vielä pitänyt katsoa kelloa. Meidän live alkoi jo 4 minuuttia sitten. Aha. 大ハーティングでば素晴らしい声の人素晴らしい声の人素晴らしい声の人moi kaikki, mä oon Visu ja mä oon Sensation Rushing Kukutang.
Mulla löytää TikTokista ja Instagramissa meitä visu_cosplays. Mä oon tosi innoissani olla täällä tänään, varsinkin Liellana. Minasan, ikimasu yo. Vissu, vissu, vissu! Vissu, vissu, vissu! Moi, mä oon Tytti ja mä oon Sensation Rushin Chisato Arashi. Kiva tavata. Mut löytää Instagramista nimeltä Junofile ja TikTokista nimeltä Yyteri. Mä oon niin iloinen, että me päästiin Liennalla lavalle. Toivottavasti meidän ystävyys huokuu sinne aivan salin loppuun asti. Minasan, Galaxy! Moi, mä oon Kisu, mä oon tän ryhmän leader ja Hanna Sumire, niin kuin te varmaan näette. Ja mut löytää Instagramista nimellä kisumisu_kissanmittu ja sit TikTokista kisu.exe. Mä toivon ihan sikaa, että tykkäätte tästä esityksestä. Kiitos kun tulitte! Akiakane, Utani Isayo, Hazuki Ren! Moi, mä oon Miles, mä oon Sensation Rushin Hazuki Ren. Mut löytää Instagramista nimellä Dizzy_cool ja TikTokista nimellä Angel Hair Soup. Kiitos oikeesti, että tulitte tänään. Da isukisa trururururu, toma tabetai. Hamburger moi! Moikku, mä oon Omo ja tän ryhmän Kanon Shibuya. Mut löytää TikTokista, Instagramista ja YouTubesta nimellä omo.alavivacha. Ja mä oon ihan super iloinen, että mä päästiin tänne esiintyä. Kiitos! No niin, elikkäs tervetuloa Sensation Rushin ekaan Liella-liveen! Me ollaan täällä tällä kertaa siis vaan 5 hengen ja ihan uusilla hahmoilla, että vaikka nyt ei ole vanha tuttu Muse, niin toivottavasti silti tykkäätte tästä esityksestä ihan yhtä paljon kuin yleensä. Meidän ryhmän löytää Instagramista nimellä sensationrush.idols ja sit TikTokista Sensation Rush Idols kaikki yhteen. Eli jos otatte kuvia, videoita tai mitään, niin täkätkää meitä, me voidaan reposta ja myös itse nähdään ne. Sit vielä, meillä on tullut nyt Sensation Rush merch! Voitte tämän kodin aikana siis tulla vaan napauttaa jonkun olkapäältä tälleen. Ja sitten kysytte vaan, että hei, löytyykö teiltä niitä photocard blind bageja? Niin kyllä meiltä löytyy. Yksi semmonen maksaa siis vain 50 senttiä ja sieltä löytyy söpöjä kuvia meistä. Eli te voitte omistaa ihan oman Kisun, Tytin, Fisun, Milesin tai vaikka Mandin. Elikkä mä toivon ihan sikana, että tykkää tästä esityksestä. Ja silleen me ollaan tehty ihan sikana työtä tämän takia. Tytti tässä on tehnyt kaikki nämä asut ihan itse alusta asti. Me ollaan tehty kaikki extra proppeja ja kaikkea, niin tää on niinku ollut työn alla kauan ja me ollaan raadattu tämän takia, niin nyt toivottavasti pidätte. Kiitos! Muuten, sori, että me unohdettiin sut. Entäs jos vedettäis sun center seuraavaksi, niin tulisiko sulle sit parempi mieli? Sobre
tervatkaas, kenellä oli juuri synttärit. Meidän ihanalla kukulla Fisu. Kattokaa näitä pantoja. Voi kuinka söpöjä. Kaikille on oma. Ottakaa vaan ja laittakaa päälle. Renillä ja Sumiralla on niin söpöt eläinkorvat. Miksi mulla on vaan tällaiset antennit? No hei kato, mulla on tämmöiset sarvet. Ja kanon, ei se haittaa. Meillä on matching.
tällaista söpistelyä koko ajan. No, Sumire, voidaanhan me vetää biisi, josta sinäkin pidät? Sinä ja sinä! Vai miten, että ihanalla Hanna Syminellä pitäisi olla oma center? No, yleisö on puhunut. Kai me sit vedetään non-fiction. ihana tanssia. Mulla alkaa tulla jo vähän hiki. Niinpä, mutta meillä on ollut aivan mahtava yleisö tänään. Galaxy, kiitos teille! Nyt meillä on vielä yksi biisi. Starlight Prologue.
jos te olette kattonut yhtäkään Sensation Rushin liveä, niin meillä pitää aina täällä lopussa olla yksi yllätys. Ja tällä kertaa se on minulta. Niin mä oon halunnut tehdä teille puheen, koska te olette aivan rakkaita mulle. Siis tää Liella-projekti lähti noin 1,5 vuotta sitten mun ajatuksesta, että hei, mä haluaisin tehdä nää Vision cosplayt. Nää on ihan cool. Mä laitan Sessille viestiä, että hei, haluaisinko sä tehdä nää? Sessille, okei, mä voin olla vaikka toi vihreä. Mä olin ainoa, joka tiesi Liellasta at that point. Niin, kiitos Sessi, oot ollut meille ihan ihana leader, vaikka sä unohteletkin vähän kaikkea. Nämä hanskat hän joutui tänään ostamaan, koska hän unohti minun hanskat. Sitten Amanda, Omo, sä oot ollut aivan ihana jäsen ja mä oon niin surullinen, että tää on viimeinen live, että sä oot meidän virallinen jäsen. Tietty, jos sä haluat joskus tulla takas ihan vain yhdeksi esitykseksi, se on aivan ihan okei. Mut sä oot tehnyt treeneissä aivan sikahauskoja, sun kanssa on todella hauskaa vitsailla. Visu inhos mua silloin, kun me aloitettiin. Meidän eka WhatsApp-yksityisviesti oli se, että onks Liellas vielä tilaa. Oli vielä kukuvapaa. Mut nykyään meistä on tullut aivan sikahyviä kavereita, me jaetaan 2 aivosolua aina. Et aina jos mulle tulee jotain sanottavaa, mä menen aina sanomaan sen heti Visulle, koska Visu on aivan ihana kaveri. Ja Miles, mä ja Miles joinattiin tähän ryhmään vähän silleen heitosta. Miles joinas pelkästään Liellan takia. Jos seuraatte meitä, niin meidän ekat introductionit on vaan, että joo, me ollaan täällä. Ei mitään jäseniä, me vaan oltiin. Niin, mä oon niin iloinen, että vihdoinkin päästiin Liennaan ja ihana, että sä oot päässyt meidän Muse-porukkaakin. Sä oot aivan mahtava ihminen, sun kanssa on aina kiva vitsailla, meillä on aivan sama huumori. Kiitos, että tulitte katsomaan, varsinkin te. Tästä oli myös aivan mahtavan ja ilman teitä me ei oltaisi. Kiitos! Valta.